No moikka kaikille ja tervetuloa suunnittelemaan helmikuuta mun bullet journalin mun kanssa. Tässä kuussa valitsin teemaksi Disneyn. Ja tätä teemaa mä oon halunnut jo kauan tehdä, mutta nyt mulla oli tarpeeksi erilaisia kyniä tähän, että mä voin toteuttaa nämä kaikki ideat. Eli tässä kuussa mulla on tosi monista eri Disney-leffoista teema-aukeamia. Ja tää ensimmäinen sivu, mihin mä yleensä piirrän vaan jonkun teemaan liittyvän kuvan ja teen pienen kalenterin ja kirjoitan kuukauden nimen, niin tähän tulee tällainen Disney-linna, mikä nyt on aika tämmönen yllätyksetön valinta, mutta mun mielestä oli niin söpö, että oli pakko, ja tää oli semmonen sopiva tämmönen Disney-kuva tähän alkuun. Eli ensin mä oon hahmotellut lyijykynällä ton linnan tohon, ja sen jälkeen tuollaisella pienellä 0,5 paksusella kuitukärkikynällä sitten vahvistin sen, ja sen jälkeen etsin Pinterestistä tollasen niin kun, Disney-kirjaimia, Disney-aakkoset, ja tein sitten sellaisella fontilla ton helmikuun kuukauden nimen ja piirsin tommosen pienen kalenterin tohon, jonka myös vähän mokasin, koska siinä kohtaa huomasin, että olin tekemässä niin kun tottumuksesta enemmän päiviä, mutta helmikuussa on vain 28, joten no onneksi en pysty helposti korjaamaan tuolla valkoisella geelikynällä. Sitten mä rupean värittää tätä. Mä käytän tässä nää kaikki Tombown tusseja, ja mä käytän tosta tommoista vaaleansinistä noiden linnojen noihin kattoihin ja sitten tommosiin yksityiskohtiin. Sitten tommoista ihan vaalean punasta tohon itse linnan värittämiseen, koska mä en halunnut tosta silti ihan semmoista ihan överiä, vaikka onhan tää nyt muuten ehkä aika överi teema. Että en mä tiedä voiko tätä pelastaa. Mutta no mä teen sitten tummemmalla pinkillä tuonne yksityiskohtia ja väritän noi tommoset ruusut myös eri pinkin sävyillä. Ja lehdet sitten tuollaisella turkoosilla. Mä tuolla samalla kuitukärkikynällä vielä vahvistan noi viivat tosta otsikosta, että se näkyy vähän paremmin ja sopii tohon teemaan. Tällainen tästä tuli. Ja tää tosiaan tän linnan voi tehdä oikeastaan niin kuin oman tyyliseksi ja sellaiseksi kun haluaa, ei kannata olla liian tarkka, vaan piirrellä ihan oman maun mukaan. Ja tuohon viereiselle sivulle mä piirsin sitten vielä prinsessa ruususen ja tein noita samoja ruusukoristeita siihen. Sitten siirrytään eteenpäin mun Mood Trackeriin ja Sleeplogiin. Anteeksi, sanoin ihan väärin. Me siirrytään eteenpäin mun viikko aukeamaan ja tähän mä valitsin teemaksi Bambin ja halusin tehdä siitä noita kaikki erilaisia hahmoja ja aloitan nyt piirtelemään noita lintuja. Seuraavaksi mä tein onko se nyt haisunäädät vai mitä nää on, mutta halusin tehdä niitäkin tähän aukeamaan ja löysin tommosen, ajattelin, että kun tää on ystävänpäivä kuukausi, niin tähän sopii myös vähän tämmönen rakkausteema, vaikka en halunnut tehdä mitään semmoista varsinaista mitään sydän- tai ruusuteemaa, niin valitsin sitten täältä Bambista näitä tällaisia rakastuneita eläinhahmoja tähän mun kuukausinäkymään. Näitä on tosi kiva piirrellä, mutta vaikka näissä oli kyllä ihan hirveän kova homma, niin kuin varmaan voitte uskoa. Varsinkin toi itse suunnitteluvaihe oli tosi semmonen työläs. Tää on tosi kiva tää, kun saa vahvistaa nää tällä kuitukärkikynällä ja väritellä noin, mutta se hahmottelu ja suunnittelu on aikamoisen työn takana. Mutta eipä se haittaa. Mulla oli semmonen fiilis, että mä halusin piirrellä vähän enemmän ja tarkempia juttuja tässä kuussa. Mä meinaan, että ensi kuussa saattaa olla sitten vähän toisenlainen ääni kellossa, koska nyt on tässä kuussa saanut piirrellä niin paljon niin pikkutarkkaa, että saattaa olla, että joku suurpiirteisempi teema voisi olla ihan kiva vaihteeksi. Tähän mä tein sitten tän kanin ja sitten tämänkin tämmösen tyttökanin, mikä esiintyy siinä leffassa myös.
Ja Bambi on kyllä yksi ihan mun lemppari Disney-leffoista. Ja mun mielestä näistä tuli tosi söpöjä. Mä osin laittaa tonne vielä tommosen pienen tekstin, kun tonne sivuun jäi tilaa. Ja se mun mielestä sopii tohon sivuun tosi hyvin. Sitten seuraavaksi mä väritän nää hahmot. Ja tääkin on tosi kiva vaihe, koska tää on niinku värityskuvia värittäis. Ja saa sitten näistä niinku näkee millainen se lopputulos sitten on. Ja nääkin on kaikki Tombown tusseja, millä mä nää teen. Mulla on näitä jo aika iso kokoelma. Mä oon kuukausi kuukaudelta ostanut aina muutamia ja semmosia, mitkä sopii mun silloiseen teemaan, niin nyt mulla alkoi olla näitä niin monta, että mä ajattelin, että nää riittäis tähän Disney-teemaan. Ja varsinkaan kun mä en halunnut tosta Disneystä valita mitään yhtä tiettyä, vaan mun mielestä näitä Disney-juttuja on niin paljon kivoja eri leffoja, että mä halusin tehdä vähän kaikista mun lemppareista ja muista, mistä löytyy siistejä hahmoja. Mä oon myös positiivisesti ihan yllättynyt, kuinka hyvin nämä onnistuu, koska mä pelottiin, että jos näistä ei tule yhtään niin kuin näköisiä, niin se on tosi harmi, koska nämä on niin kuin sellaisia, että vaikka viime kuussa se nyt ei olisi haitannut, vaikka ne nyt ei olisi näyttänyt miltään tietyltä, koska se ei ollut mikään semmonen niin tarkka se teema, mutta nyt jos ei näistä nyt tunnista, niin se on tosi harmi, mutta nämä onnistuu mun mielestä tosi hyvin ja on ihan tunnistettavia. Tuossa värittämisessä mun mielestä kannattaa aloittaa vaaleammista väreistä, vaikka mä en sitä aina ihan muistakaan, mutta joskus innostun, mutta on helpompi, ettei sitten sotkennut tusseja niihin tummempiin väreihin, kun aloittaa noilla ihan vaaleilla, varsinkin jos tietää, että sinne tulee jotain ihan vaaleita harmaa tai tämmöistä vaaleita peikeä, niin kuin näissä on. Ja tässä näkyy vähän näitä valmiita piirustuksia. Mun mielestä tästä on tosi kiva tästä kuukausiaukeamasta. Ja Bambi on kyllä ihan mun lemppari, joten suosittelen, että tämä voisi ottaa vaikka kokonaan teemaksi jollekin kuukaudelle. Ja sitten päästään Mood Trackerin ja Sleeplogin pariin vihdoin. Ja tähän mä valitsin ton Kaunottaria hirviön teemaksi, mutta mä en jaksanut tähän alkaa niitä itse Kaunottaria ja hirviöitä piirteleen, niin mä tein tähän Mood Trackeriksi tämmöisen ruusun, mikä Pinterestistä tää idea. Ja mun mielestä on tosi hauska piirtää toi. Ja tänne mä olisin piirtää noita hahmoja tosta Kaunottarista ja hirviöstä, koska mun mielestä siellä on tosi paljon söpöjä hahmoja. Sitten seuraavaksi mennään Expense Trackerin pariin. Ja mä oon alkanut tätä nyt käyttää. Tää on pari kuukautta ollut mun pujossa mukana. Ja tää on sellainen, että tonne mä kirjoittelen ylös kaikki mihin mä käytän rahaa. Ja teen budjetit myös niin kuin viime kuun perusteella. Niin se on ihan kiva, että pystyy sitten katsoa, että paljonko viime kuussa on mennyt rahaa mihinkäkin kategoriaan. Ja sen jälkeen pystyy sitten niin kuin miettiä, että mikä voisi olla niin kuin semmoinen hyvä tavoite tälle kuukaudelle. Ja näitä on mun mielestä tosi kiva piirrellä näitä siis tuhkimajuttuja tähän, koska tuhkimastakin löytyy tosi paljon kivoja hahmoja. Ja mä tykkään tosta vaaleansinistä sävystä tosi paljon. Sitten seuraavaksi mennään Habit Trackerin pariin. Ja tähän mä valitsin teemaksi Herkuleksen. Ja piirsin noi tommoset pienet trackerit tollasten niin kuin ruukkujen sisälle. Ja sitten tein koristeeksi noita Herkuleksesta tutut noi muusat. Mun mielestä ne oli niin hauskat, että ne oli pakko piirtää, vaikka niissä oli aika kova väkertäminen. Ja tein tommosella kreikkalaistyyllisellä fontilla ton otsikon. Seuraava sivu on 2 Lines a Day. Eli tämän sivun idea on, että kirjoitetaan joka päivä vähän siitä päivästä kivoja juttuja. Ja tähän mä valitsin sitten nämä 101 dalmatialaista. Ja näitä oli tosi kiva piirrellä, koska näistä voi tehdä vähän erilaisia ja niin kuin eri asentoja ja muuta. Että näistä voisi niin kuin tehdä vaikka omankin teeman, samoin kuin tuosta Pampista. Tykkäsin tosi paljon piirrellä näitä. Ja seuraavaksi tulee tämmönen mun somesivu. Mä päivittelen meidän Killan somea, niin mä tykkään tehdä, että on oma sivu sille, että mä voin sinne jahas mun YouTube täällä jotain huutelee taustalla.
Joo, niin tykkään, että voi kirjoittaa ylös kaikki tapahtumat ja kaikki muut, että milloin mä oon julkaisemassa mitäkin, niin sitten pysyy itse hyvin kartalla. Mä teen tälleen myös mun muista somejutuista, että tykkään, että on joku trackeri, että voi kirjoitella, koska mulla on niin monta eri somea, mitä mä päivittelen, niin pysyy kartalla. Ja tähän tosiaan valitsin teemaksi Aladdinin, niin kuin näkyy tuosta äskeisestä piirustuksesta. Ja tosiaan toi hiukkanen on meidän killan nimi, että älkää sitä ihmetelkö. Ja tähän mä teen, tää on vähän samantyyppinen kuin vaikka toi Sleeplog. Tässä on kaikki noi päivät tossa niin kun pystyrivillä. Ja sitten mä jaoin tommosen 3 eri osioon, missä on tapahtumat ja postaukset ja sitten storit. Ja tonne alas mä tein vielä tommosen pienen trackerin, mihin on merkata, että minä päivinä mä oon julkaissut ja milloin mä oon näitä puuhastellut. Ja sit mä teen yliviivaan noi rivit, koska mun mielestä ne näyttää tosi kivoilta. Ettei jää ihan noin valkoiseksi se sivu. Ja tykkään, että siinä on vähän eri värejä tolle, että jättää joka toisen tuolta aina valkoiseksi, joka toisen värilliseksi, niin sit saa kivan tällaisen. Ei liian täynnä, mutta silti on. Ja sitten mä tein tämmösen liukuväri-otsikon tuommoisella niinku yhdellä värillä, että mä väritin tuolla samalla värillä tuohon päälle ja sitten rajaan tuollaisella pienellä kuituvärkikynällä tuolta alta, niin tosta saa niinku yhdellä sävyllä saa kivasti tehtyä niinku liukuväri-otsikon. Ja sitten mä alan värittelemään näitä Aladdinista tuttuja hahmoja, tosiaan taikalamppu ja lampuhenki ja sitten toi lemmikkiapina. Ja mun mielestä noista tuli tosi söpöt ja noi sopii mun mielestä tommoset tarkemmat piirustukset vaikka tollaselle niin kun sivulle, mikä jää niin kun enemmän tilaa kaikille kirjoittelulle. Tää on mun semmonen niin kun muistiinpanosivu. Että tänne alareunan oli ihan kiva piirtää vähän jotain yksityiskohtaisempaa. Ja tässä on nää valmis sivu. Mun mielestä tää onnistuu tosi hyvin ja mun mielestä noi viltti ja tommonen oranssinkeltainen sopii tosi kivasti yhteen. Ja tää on myös tosi käytännöllinen sivu, että tälle tulee paljon käyttöä. Sitten seuraavaksi tulee mun ihan omien somejen tracker. Ja tässä mä näytän, miten mä sen oon piirtänyt. Eli mä teen tässä eka otsikon. Ja tästä tulee sellainen, että mä niin kuin vahvistin aina noi alaspäin menevät viivat. Niin. Ja sitten lopuksi värittelen ne. Ja tän teema on Monsterit yliopisto. Mun mielestä sielläkin on tosi paljon kaikkia kivoja hahmoja, joita on kiva piirrellä. Niin valitsin tän tähän. Mä en todellakaan muista näiden hahmojen nimiä, mutta kuitenkin. Tässä on tuossa tää, mikä liian Lisko. Onks tää Lisko? Kertokaa. Ja tätä mä piirsin nää myös sillä ihan mun pienimmällä, tai siinä kynällä, missä on pienin toi kärki sillä 05, koska nämä oli sen verran yksityiskohtaisia, niin näistä saa onnistuneempia, kun on tarpeeksi pieni tussi. Näissäkin oli aika kova suunnitteleminen, mutta mun mielestä näistä tuli loppujen lopuksi tosi hauskan näköisiä. Mulla on yleensä tyylinä ollut, että mä laitan aika paljon, teen kaikkia pikkukoristeluita näihin kaikkiin sivuihin, mutta tällä kertaa mä pitäydyn enemmän siinä, että mä piirsin nämä hahmot ja sitten sen lisäksi en tehnyt juurikaan mitään sen kummempia koristeluita, koska nämä on kuitenkin sen verran yksityiskohtaisia nämä hahmot, että mulla meni muutenkin tämän kuukauden suunnitteluun niin kauan aikaa, että mulla ei mitään chanssia, että mä näyttäisin teille kaikki tässä videolla, niin näidenkin tekemiseen, mitä tässä näytetään, on mennyt tunteja, niin ehkä ei tehdä enempää koristeluita, vaan mennään näillä. Ja sitten mä väritän nää. Mulla on just tämmönen täydellinen tohon masipallopäähän sopiva tommonen vihreä. Se on tosi kiva väri. Ja tosi kiva, kun mulla löytyi toi just sopiva väri. Ja siitä mä oikeastaan sain inspiksenkin tähän sivuun, että vois tehdä Monsterit yliopistosivun. Tän mä väritin sitten tuolla violetilla, mikä on tälläkin videolla tullut aika tutuksi. Se on varmaan mun ensimmäinen tämmönen Tombow tussi ja se on varmaan vieläkin mun lemppari. On niin monikäyttöinen ja nätti violetti. Ja mä koristelin liskoa tuollaisella valkoisella geelikynällä. Niistä tulee vähän tommonen eläväisemmän näköinen siitä sen pinnasta. Tällä kertaa mä muistin aloittaa sentään noista vaaleammista väreistä, koska ne helposti sotkeutuu, jos tekee ensin tummemmilla, niin pitää koittaa muistaa.
mä teen tuollaisella 3 eri sävyllä tähän tämmösen kuvioinnin tähän paiteen. Mun mielestä tästä tuli tosi kivan näköinen paimekko, mikä tää nyt on. Ja sit mä väritän vuorotellen näillä väreillä, mitä tässä oli toistunut, niin tän otsikon ja sitten noi väliotsikot myös. Tästä tuli aika tämmönen värikäs sivu. Ja sit mä kirjoittelen vielä että mikä trackeri on millekin somelle. Ja sit mä hahmottelin tonne lyijykynällä tommoset alueet, mitkä mä ajattelin vielä tolleen yliviivata, että toi ei jää noin tommoseksi tyhjäksi, vaan mun mielestä se näyttää nyt semmoselta valmiimmalta. Mun mielestä tätä hahmoa on tosi hauska piirrellä ja nyt mä lisäsin vielä tän taren tonne, koska sitä ei huomannut jostain syystä piirtää sinne alussa. Ja sitten seuraavaksi on treenaussivu. Tää on semmoinen, että mä joka viikko kirjoitan tähän, että millä päinä oon treenannut ja mitä, niin tässä pysyy hyvin kartalla. Sitten mulla on myös tämmönen tavoitesivu, mitä mä oon tykännyt tosi paljon tehdä. Tässä on aristokatit teemana. Mun mielestä on tosi söpö toi kissa. Ja tähän on kiva kirjoitella tähän sivuun, että mihin haluaa keskittyä siinä kuussa. Ja sitten on viimeisten sivujen paikka, joka on tämmönen to-do ja brain dump-sivut, johon mä valitsin teemaksi Dumbon. Dumbokin on yksi mun lemppareista. Ja mun mielestä tähän sivuun, tänne alareunaan oli kiva piirrellä, koska näihin jää paljon tilaa, niin tässä on myös paljon tilaa piirrellä. Otsikot mä teen tollasiin niin kuin nauhoihin. Mun mielestä sopii tohon, kun toi on vähän niin kuin tommonen sirkusteema tuossa Dumbossa. Mä piirsin ihan tommosen istuva hahmo ja sitten tämmösen kylpevän. Mun mielestä tää kylpevä oli ihan sikasöpö. Mulla loppu akku ja tila tosta kamerasta, niin mä en nyt näyttänyt, kun mä oon värittänyt nää, mutta tässä on nää valmiina. Mun mielestä näistä tuli sairaan söpöt. Aika simppelit sivut, mutta mun mielestä ihan onnistuneet. Sitten mennään ekan viikkoaukeamon pariin, joka mä valkkasin teemaksi tollaset Disney-pahikset. Ja mun mielestä tästäkin tuli tosi hauska. Mä löysin tän Pinterestistä tän idean. Ja itse asiassa mulla on Pinterestissä taulu, mihinkä mä oon laittanut kuvat näistä kaikista mun aukeamista. Ja sieltä voi käydä kattoo, jos niin kun haluaa katsoa tarkemmin näitä mun aukeamia. Ja sitten siellä on myös inspiraatiokuvia, mistä mä oon ottanut inspistä näihin kaikkiin eri sivuihin. Tunnistatteko muuten kaikki nämä tässä sivulla olevat pahikset? Kertokaa tuonne kommentteihin, jos tunnistatte. Ja sitten toinen viikkoaukeama, minkä mä oon tähän mennessä tehnyt. Tää viimeinen, mitä mä oon ehtinyt tekemään tähän mennessä. Ja tähän mä valitsin Nalle Puhin teemaksi, mikä oli aika tämmönen ennalta arvattava sekin, koska mutta mun mielestä täälläkin oli tosi söpöjä hahmoja, joita on kiva piirrellä, vaikka mä en mikä super Nalle Puh-fani on, mutta täytyyhän Disney-teemassa nyt Nalle Puh-sivut olla. Tässä oli mun helmikuun Plan With Me-video. Toivottavasti tykkäsitte. Laittakaa peukut pystyyn ja kommentteja, jos tykkäsitte. Nähdään taas. Moi moi!